Näistä päätiin. No, just oli hyvä. Kato nyt Kyllä se kai ottaa lukka. Täällä oli jossain se valoteho nappula, mutta mä en muista. Katsopas tuonne. Aivan rehellistä. Siellä se pyörii. Ollaan. Niin, näyttää. Sitä kannatetaan. On hyvä potkiskelmassa. Joo, lähdetään tupakuun. Kulkurin valssi! Meidän äkkäin tuommoisia vermeitä olla. Matkassa niin saisi hyvää. Eihän siellä ole mitään väliä, kun me saadaan. Tässä pitää olla. Terve mittavaa! Ei. Tai Hei! iltaa. Varmaan saa puhua aika kovaa. Huomenna lähetään. Huomenna se on menoa ja Huomenna käydään laittaa Mikkeli sekaisin. hyvää kesää mittavaa. Hyvää kesää. Sammuta jo tuokin.